Hei, Fammu täällä. Tänään mä teen tämän kirjatäkin. Ensimmäinen kysymys. Onko sinulla kotonasi tietty paikka, jossa luet? On. Tässä pöydän äärellä, jos on varsinkin paksukirja. Mutta jos on joku ohut kirja tai lehti, niin tuolla tietokonehuoneen sohvalla selällä. Toinen kysymys. Kirjan merkki vai palanen paperi? Voi voi. Varmaan palanen paperia. Tai sitten mä yritän muistaa, millä sivulla mä oon. Voitko lopettaa lukemisen milloin vain vai luetko aina sivun tai kappaleen loppuun? No luen aina sivun tai kappaleen loppuun, paitsi jos tulee joku kauhean tärkeä meno, niin sittenhän se on pakko lopettaa. Syötkö tai juotko lukiessasi? No en syö mitään. Enkä juokka, mutta nyt juon vettä sen takia, että kurkkua kuivaa. Seuraava kysymys. Voisitko kuunnella musiikkia tai katsella televisiota lukiessasi? En missään tapauksessa. En ymmärrä, kuinka joku voi. Jos mulla se on joku musiikki taustalla, niin mähän rupean kuuntelemaan sanoja. Täällä täytyy olla aivan hiljaista, jopa joskus vien tikittävän kellon vessaan. Luetko kotona vai missä vaan? Yleensä kotona. Kyllä mä voin muuallakin lukea, mutta sen jälkeen kun tuli tämä silmälasijuttu, niin en mä viitsi sängyssäkään lukea, koska siinä käy niin, että silmälasit painaa tyynyä vasta. Luetko ääneen vai hiljaa päässäsi? No, mä luen hiljaa päässäni, mutta lapsena, nuorena luin läksyt aina ääneen. Luetko kaikki sivut vai hypitkö sivujen yli? Luen aina kaikki sivut. En ymmärrä. En ymmärrä minun ystävätärni, hän katsoo aina loppuratkaisu. Hän lukee dekkareita ja katsoo loppuratkaisun ennen kuin hän pystyy lukemaan. Ja kerran tuli jännittävä elokuva ja kun hän ei nähnyt loppuratkaisua, niin oli pakko laittaa telkkari kiinni. Hajoaako kirjan selkä lukiessasi vai pysyykö se kuin uutena? Pysyy kuin uutena. Kirjoitatko kirjoihin? En koskaan. No niin, tässä oli. Kiitos kaikille. Hei hei, toivon Fammu.